Tutustutaan tänään TPU-sisärenkaisiin. Mitä nämä oikeastaan on ja minkälaiseen käyttöön näistä voisi olla idea? Voiko nämä jopa korvata tubelessa? Niin, morjesta. Siitä lähtien, kun John Boyd Dunlop kehitti ilmatäytteiset pyörärenkaat, niin on ollut yksi haaste saada sitten se ilma pysymään sillä renkaan sisällä. Ja se perinteinen lähestymistapahan on ollut laittaa sinne sisään kuminen sisärengas. Nimenomaan luonnon kumia hän alun perin oli, mutta nykyään noissa pyörärenkaissa se niin sanottu sisäkumi on siis synteettistä kumia eli butyyliä. No tässä takavuosina sitten alkoi yleistyä varsinkin maantiepyörissä lateksisisurit, jotka ovat siis kevyempiä kuin nämä butyylisisurit ja rullas paremmin se rengas niiden kanssa, mutta ne taas toisaalta valskas ilmaa nopeammin, eli niissä piti niin kuin useammin täyttää sitä rengasta ja se pistosuojaus tai siis puhkeamiskestävyyskään ei ollut niin häävi. No tähän väliin nyt tietysti on sitten tullut tubeless-asennus muotiin, eli laitetaan se päällerengas sellaisenaan tiukasti istuvalle vanteelle tiivistysnesteen kanssa, jolloin sitten pystytään ajaa esimerkiksi maastoajossa, se on hyvä poja ja matalilla paineilla ja laittaa vaikka rengasinsertti sinne sisään suojaamaan sitä vannetta ja rengasta, kun kerran matalilla paineilla ajetaan. Ja tietysti se itse paikkaavuusominaisuus, että se neste tukkii sen reijän, niin on tosi mahtava. Mutta onhan se niin kuin rehellisyyden nimissä sanottava, että ei se tubelesskaan mikään pommin varma ratkaisu ole, että se mikään absoluuttinen autuus olisi. Sekin voi pettää niin pahasti, että sitten se litku, kun ei sitä pidäkään sitä reikää tukossa, niin sitten sitä litkua on joka puolella, se on aika sottuista hommaa ja tämän takia minä ainakin olen pitänyt kaikissa tubelessi-asennuksissa niin silti pyörässä mukana vararengasta ja on joskus joutunut käyttämäänkin. Helppo ja kivaa. Tubeless pelkkää juhlaa. Tubeless sisurin korvaa. Tubeless reijät paikkaa. Tubeless. Ja viime vuosina onkin sisärengas kokenut jonkinnäköistä uutta tulemista näiden TPU-sisureiden myötä. Tupoliitto, jota tämä rengas nyt tässä edustaa, oli ensimmäinen 2017 muistaakseni tuli markkinoille, eli ei mikään uusi juttu tämäkään, mutta nykyään oikeastaan kaikilta rengasvalmistajilta löytyy jo sitten myöskin TPU-sisureita. Ja mä ajattelin nyt tähän kevytsähkäriin kokeilla näiden, tässä on siis ensiasennus, butyylisisuri-asennus edelleen olemassa, en ole ajanut litkuilla, niin kokeilla näitä TPU-sisureita. Kevytsähköstä kun nyt puhutaan, niin se kevyys tietysti houkuttaa. Tämä pyörä siis painaa ajokunnossa polkimineen 18 kiloa näillä butyylisisureilla, niin siitä todennäköisesti saadaan muutama 100 grammaa pois tällä. Punnitaan se kohta toki. Mutta vielä ennen sitä muutama sana siitä, että mitä se TPU nyt oikein on. TPU-lyhenne tulee sanoista thermoplastic polyurethane, suomeksi termoplastinen polyuretaani, joka selvensi asiaa. En ole kemisti, mutta siis jonkinnäköinen tämmöinen elastomerihan se on niin kuin kumin ja muovin ominaisuuksia yhdistelevä. Esimerkiksi kännykän noita näytönsuojakalvoja, niin ne on yleensä TPUta. Samoin joissain noissa suojakuorissa on TPU-pinnoite. Semmoinen kevyt, joustava, kulutusta kestävä materiaali. Oho, sehän läks. Punnitaan pahuuttaa paljonko tämmönen painaa. 244. Ja tää painaa 48. Speksissä taisi olla 43. Olisiko se ilman venttiilihattua? Eli joka tapauksessa tuommoinen 200 grammaa per rengas. 400 grammaa yhteensä, ja jos se sun vararengaskin on ollut vielä putyylinen, niin sitten vie vähän lisää kaupan päälle. Eli ei nyt mikään ihan mitätön painoero. Asentaessa pitkälti samat varotoimet kuin millä muulla tahansa sisurilla, että katso, että vanne, teeppi tai nauha on kunnossa, että sieltä ei ole tulossa ongelmia siltä puolelta ja pieni esipaine, kun asentaa, ettei jää ryppyyn. Puhkeamiskestävyydeltähän tämän sanotaan olevan huomattavasti parempi kuin tuo butyylisisuri, eli tämä kestää vähän myöskin sen sortista rasitusta. Niin kuin nyt jos ajattelet just jotain kännykän suojakalvoa, niin kyllähän sitä naarmuttaa aika hyvin pystyy ennen kuin se
puhkeana. No, entäs sitten ne huonot ominaisuudet? Kai siinä nyt jotain heikkouksiakin on. Yksi on tietysti se, että esimerkiksi tuossa vaiheessa, jos siihen pistää liikaa ilmaa, että se venyy, niin se ei enää palaudu. Voidaan ajatella, että vähän niin kuin muovi siinä suhteessa, että jos se kerran vaikka pullahtaa tuolta vanteelta pois semmoiseksi ilmapalloksi, niin se ei enää sitten sinne mene ja se rengas on sitten mennyt. Toinen on sitten huono lämmönsieto. Taas jos ajatellaan sitä muovianalogiaa. Eli esimerkiksi vanejarruisiin pyöriin ei suositella tätä, vaikka nyt varmaan Suomen alamäissä ne vanteet nyt sillä lailla kuumenee, mutta silti näin sanotaan. Ja toinen tämmöisellä sähköisellä minipumpuilla, jossa kuumenee se suulaka ihan perustiin, niin ei suositella, että suoraan tuohon venttiiliin, koska tuo kara on muovia, vaan sillä liitosletkulla, mikä tuossa Site Plusassakin on tullut mukana, mikä mulla tuossa on. Ja kyllä yksi miinus eittämättä on hinta. Tämä riippuu tietysti taas merkistä ja koostakin, mutta tämä oli jo luokkaa parikymppiä tämä Tupoliito kappale. Eli sitä kannattaa jo paikkaillakin, mistä päästään taas siihen, että jos tämä menee rikki ja sun pitää sitä paikata, niin siihen ei tietenkään käy normipaikkavälineet, vaan pitää olla omansa tietysti, koska on eri materiaali. No, tämä nyt ei monta euroa maksanut tämä paikkasatsi. Ja taas jos haluaa niin matkan päällä oikein varman päälle ottaa niin vararengas ja paikkasatsi, että on vähän niin kuin tuplavarmistus, niin ei kyllä paina paljon vietämäkään eikä vie edes tilaa. Eli puolensa kullakin. Maantiekäytössähän tämä niin kuin eniten on nyt vallannut alaa tietysti, koska Tubelessi maantiellä no ensinnäkin kaikki litkut ei toimi niin kovissa paineissa, että vaatii vähän semmoista silmää ja siksi toisekseen niin se matalilla paineilla ajo, mikä maastossa houkuttaa, niin taas ei ole relevantti niin kuin maantiekäytössä, eli sekin etu niin kuin menetetään ja painoerokin nyt sitten tämmöisten kevyesti TPU:n tapauksessa on ihan +/- eli pitkälti henkilökohtainenkin kanta, että minkä setupin nyt sitten kokee kokonaisuutena järkevämmäksi. Mutta mä laitan tuohon nyt vieton takapyörän kuntoon, niin käydään vielä ottaa ensituntumat. Hyvinhän ne rullaa, mutta mikä siitä on niin lumen vaikutusta ja mikä lumen vaikutusta, kun mä oon viimeksi ajanut tällä pyörällä, niin kuin silloin on ollut sulapehmonen alusta, niin vaikea sanoa. Varmaan se keveyskin tuntuu joo, mutta huomaako eri juttu. Mutta te, joilla on pidempiä käyttökokemuksia TPU-sisureista, niin kirjoittakaa ihmeessä tuohon kommentteihin, että minkä näköisellä setupilla ja mitä olette tykännyt. Erityisesti tuo rengasrikko asia kiinnostaa, että onko tämä parempi kuin putyyli siinä suhteessa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas. Moi moi! No ilmankosu. Mä ajattelin, kun oli toi venttiilin tappi niin tiukassa täällä, mutta täällä takarenkaassahan on toi magneetti pyörimisnopeuden anturia varten. Ilmankoskuneista on näkynyt jarrulevyssä eikä pinnoissa, niin se onkin täällä renkaan sisällä.